Moi, mun nimi on Riikka Nieminen. Nyt on ollut hiljattain muutamia juttuja kipulääkkeistä. Lääkäreistä, jotka on määrännyt kipulääkkeitä varmaan vähän niin kuin väärinkäyttäjille tai väärää tarkoitusta varten. Ja näitä lupia oli sitten jotenkin peruttu. Ja se on varmastikin ihan oikein. Mä haluaisin itse kipukroonikkona muistuttaa, että kipulääkkeet on tehty ja suunniteltu kipupotilaita varten. Enkä toivoisi yhdenkään kipupotilaan hoidon vaarantuvan tai sen kivun lievityksen mitenkään heikkenevän sen tähden, että joku muu käyttää lääkkeitä väärin.